Hei vaan ja tervetuloa mukaan. Tänään me tehdään pieni aikamatka. Unohdetaan hetkeksi ne viikingit, koska tiedättekö, heidän tarinansa ei todellakaan syntynyt tyhjästä. Meidän pitää katsoa niitä vuosisatoja, jotka muovasivat koko Pohjolan ja loivat sen perustan, jolta viikinkiaika ponnisti. Puhutaan siis pronssi- ja rautakausista. Lähdetään matkaan. Okei, aloitetaan ihan peruskysymyksellä. Kun mietitään Pohjolaa ilman niitä kuuluisia sarvikypäriä ja lohikäärmelaivoja, niin millainen paikka se oikein oli? Kuka siellä piti valtaa, kun Rooma oli kaukana etelässä ja historiankirjoja ei oltu vielä edes alettu kirjoittaa? No, vastaus on pronssi. Melkein 2000 vuoden ajan Pohjola ei hallinnut mikään kuningas tai keisari, vaan metalli. Ja mikä parasta, se oli metalli, jota ei edes löytynyt paikallisesta maaperästä. Mutta juuri se loi vaurautta, valtaa ja aivan ainutlaatuinen kulttuurin, ja tästä se meidän tarinamme alkaa. Sukelletaan siis ensimmäiseksi tähän todella vauraaseen ja syvästi hengelliseen aikakauteen. Tämä oli aikaa, jolloin Pohjolan yhteisöt oikein kukoistivat. Ja siihen oli syynä lämpimämpi ilmasto ja, uskokaa tai älkää, kansainvälinen kauppa. Ja siis, täytyy tajuta tämän ajanjakson mittakaava. Se on ihan hämmästyttävä. Me ei puhuta nyt mistään parista sadasta vuodesta. Pohjolan pronssikausi kesti yli 1000 vuotta. Se on pidempään kuin koko Roomen valtakunta alusta loppuun. Eli kyseessä oli todella pitkä, vakaa ja syvälle juurtunut aikakausi. No, millainen se maailma sitten oli? Kuvitelkaa yhteiskunta, jota johti joukko voimakkaita päällikköitä. Valta oli keskittynyt eliitille, joka näytti asemansa paitsi upeilla pronssiesineillä, myös rakennuttamalla sellaisia mahtavia hautakumpuja, jotka muuten koristavat maisemaa vielä tänäkin päivänä. Kaiken ytimessä oli maatalous ja luonnon kiertokulku, ja kaikkea hallitsi aurinkonpalvonta. Yksi hienoimmista esimerkkeistä on tietysti Tanskasta löytynyt aurinkovaunu. No miten tämä kaikki sitten oli edes mahdollista? Nyt mennään siihen, mikä oli avainasemassa. Se oli se metalli itse, pronssi ja se verkosto, jonka se vaati. Verkosto, joka yhdisti Skandinaavian paljon laajempaan maailmaan. Ja tässä on se koko juttu. Pohjolassa ei ollut tinaa eikä juuri kupariakaan. Eli pronssin tekeminen vaati kaupankäyntiä. Meripihka ja turkikset matkasivat etelään ja vaihdossa saatiin sitä kallisarvoista metallia, joka oli vallan ja teknologian perusta. Voi melkein sanoa, että pronssi oli sen ajan internet, joka yhdisti tosi kaukaisiakin kulttuureja. Ja katsokaapa tätä. Tässä näkyy sen ajan käsityötaidon huippu. Nämä luureeksi kutsutut pronssitorvet, ne eivät olleet mitään tavallisia soittimia, ne olivat seremoniaalisia taideteoksia, joiden valmistaminen vaati aivan uskomatonta taitoa. Ne ovat todiste yhteiskunnasta, jolla oli resursseja ja kunnianhimoa luoda jotain näin kaunista ja monimutkaista. Tästä näkee hyvin sen eron arjen ja luksuksen välillä. Vaikka ihan arkisissa hommissa käytettiin edelleen kiveä, puuta ja luuta, niin eliitin aseet, korut ja seremoniaesineet, ne tehtiin siitä kalliista tuontimetallista. Tämä kahtiajako oikein korosti sitä sosiaalista hierarkiaa. Tämä lause oikeastaan kiteyttää kaiken. Kun päällikkö piti kädessään sitä pronssimiekkaa, se ei ollut pelkkä ase. Se oli symboli yhteyksistä maailmalle, vauraudesta ja asemasta, joka nosti hänet kaikkien muiden yläpuolelle. Mutta sitten kaikki muuttui. Se lämmin ja vakaa aikakausi kohtasi loppunsa todella dramaattisen ilmastonmuutoksen myötä. Ja tämä oli se käännekohta, joka määritteli Pohjolan tulevaisuuden sadoiksi vuosiksi eteenpäin. 2 astetta. Kuulostaa ehkä vähältä, eikö? Mutta yhteiskunnalle, joka eli täysin maataloudesta, se oli täydellinen katastrofi. Tämä äkillinen viileneminen yksinkertaisesti romahdutti kaiken, mihin he olivat tottuneet. Ajatelkaa sitä hetki. Kulttuuri, joka palvoo aurinkoa, ja yhtäkkiä se aurinko pettää. Sadot epäonnistuvat, kesät lyhenenevät, kosteus lisääntyi. Se pitkä, lämmin pronssikauden kesä oli ohi, ja tilalle tuli ankara ja armoton talvi. Tässä on se ennen ja jälkeen asetelma, ihan selkeästi. Pronssikauden suotuiset olosuhteet vaihtuivat rautakauden kylmään ja märkään todellisuuteen, ja tämä muutos pakotti ihmiset sopeutumaan tai tuhoutumaan. Ja ne seuraukset, ne olivat ihan murskaavia. Kun sadot menivät pilalle, ei ollut enää mitään ylijäämää, jolla käydä kauppaa. Ilman kauppaa ei saatu pronssia. Ja ilman sitä pronssin tuomaa vaurautta ja valtaa, koko vanha päällikköjärjestelmä vain romahti kasaan. Mutta tiedättekö, tuhkasta nousi aina jotain uutta. Tämä kriisi pakotti Pohjolan asukkaat keksimään ihan uusia selviytymiskeinoja. Nyt katsotaan, miten uusi teknologia ja uusi elämäntapa syntyivät tästä valtavasta mullistuksesta. Tämä taulukko oikeastaan näyttää sen koko mullistuksen ytimen.
Kallis, tuontipronssi korvattiin paikallisella raudalla, niin sanotulla suomalmilla, jota pystyttiin keräämään soista ja järvistä. Kansainvälinen kaupankäynti vaihtui omavaraisuuteen ja ne suuret päällikkökunnat hajosivat pienemmiksi itsenäisiksi maatiloille. Fokus siirtyi maailmalta ihan sinne omaan kotipiiriin. Ja tämä lause tiivistää sen muutoksen ihan täydellisesti. Ihanteena ei enää ollutkaan se kauas ulottuva valta, vaan kyky selviytyä omalla maalla oman yhteisön turvin. Syntyi aivan uudenlainen, sitkeä ja itsenäinen kulttuuri. Ja totta kai, tämä uusi maailma oli myös vaarallisempi. Resursseista alettiin kilpailla ja yhteisöjen oli suojauduttava. Se, että linnavuoret yleistyivät, kertoo karua kieltään ajasta, jolloin turvaa ei enää taannut kaukainen päällikkö, vaan oman kylän puolustusmuurit. Ja nyt me päästäänkin sen tarinan huipennukseen. Miten ihmeessä tämä ankara sisäänpäin kääntynyt rautakausi loi perustan sille räjähdysmäiselle laajentumiselle, jonka me kaikki tunnemme viikingiaikana? No, rautakausi takoi Pohjolan asukkaisiin aivan uusia, elintärkeitä taitoja. Heistä tuli raudan mestareita, mikä antoi heille ylivoimaiset työkalut ja aseet. He oppivat olemaan uskomattoman sitkeitä ja täysin omavaraisia. Ja selviytyäkseen niillä karuilla rannikoilla heistä tuli mestarillisia merenkulkijoita. Nämä olivat kirjaimellisesti viikingiajan rakennuspalikat. Eli lopputulos oli tämä. Vuosisatojen vastoinkäymiset eivät olleet heikentäneet Pohjolan kansoja, vaan ne olivat karaisseet heidät. He olivat nyt teknologisesti edistyneempiä ja sopeutumiskykyisempiä kuin koskaan aiemmin.